17. Moi, mä oon Lintsu ja tänään mä ajattelin kuvata tämmösen videon, kun mä esittelen melkein mun kaikki hevoset. Mutta tässä ei oo ihan jokaista mun hevosta sen takia, koska mulla on jotain mun iskällä. Tässä olisi ehkä vähän yli puolet. Mulla on vielä ainakin ehkä joku parikymmentä iskällä. No mutta tähän tulee laskuri, johonkin tähän varmaan tulee laskuri. Kuinka monta näitä mun hevosia on täällä? Otetaan nyt tässä vaarsaten hevosta. Mä kerron näitten niin kun vuosiluvun, rodun, jos mä tiedän. Tänne rotua mä en kerro, koska mä en tiedä varmaan puoliakaan näitä rotuja. Mä en niinku tiedä sellaisia rotuja. No mutta mä saatan mä kerron niitten mun keksimän nimen niille ja sitten niiden vuosiluvun. Se varmaan riittää. Ja. No mutta ensimmäisenä täällä on tällainen heppa. Ja mä oon keksinyt tälle nimen Ali. Ja tää on vuodelta 2017, eli aika uusi heppa sillä tavalla. Laitetaan se tänne. Siinä oli eka. Sitten otetaan täältä vaikka... Ja niin mä voisin ehkä kertoa niiden sukupuolelle. Tää on ori. Ja tää on ruuna, mutta ori. Sitten täältä tulee tällainen. Ja tän nimi on... Mikäs tää oli? Tuuli. Ja tän vuosiluku on 2013. Tää on vähän sit vanhempi heppa, mutta ei hirveän kyllä vanha. Ja tää on varmaan tamma, mä uskoisin. Tää vähän näyttää sitä, mä oon ainakin leikkinyt toista tamma. Ja, no siinä on toinen. Sitten täältä otetaan tällainen. Ja tän nimi on Loki. Ja tää on ori. Ja täällä vuosiluku on 2016. Eli aika samanikäinen kuin tää oli. Vuoden nuorempi. Ja tällainen. Kauhean noin mun kynnet. Tällainen. Näin tuohon. Sitten mulla on ihan korillään tässä näitä, että kyllä näitä riittää. Sitten mennään vielä saman tyyliseen, mutta tää on Kristo ja tää on vaan vähän eri värinen. Okei. Mut aika saman tyylinen. Ja varmaan sama rotukin. Mut tääkin on ori ja tän vuosiluku on 2016 niinku tää Lokikin, mutta on tällainen. Yeah. Sitten otetaan täältä tää on Freija ja tää on tamma. Tää on 2019 vuoden Slash. Tällainen. Sitten mennään tähän. Jos mä muistan oikein, niin tää kai on myrsky. Ja tää on ori ja tän vuosiluku on 2020. Eli tämmönen uljas hevonen. Joo. Sitten otetaan täältä tällainen. Tän nimi on Kaunatar. Ja tää on tamma. Vuosiluku 2020. Tää näyttää tältä. Joo. Tää on vähän kulunut tuolta takaa, kun se vähän kai osui johonkin. Joo. Mutta sitten täällä on 2 feikkisleissejä, mutta kaikki muut on oikeita siis. Eikä tullut vielä feikkisleissejä. Sitten tässä on tällainen.
Tää on Shira. Ja sitten tää on Tamma ja tän vuosiluku on 2014. Eli vähän sitä vanhemman puolelta. Tällainen. Joo. Mä tarviin kohta näillekin joku bussin. No nyt täältä tulee ensimmäinen ensimmäinen feikkisleissi. Tää on tämmönen vähän eri värinen kuin se oikea ja tää on tän näköinen. Tän nimeä mä en nyt muista, minkä mä oon täällä antanut, mutta tää on tän näköinen ja täällä ei lue mitään vuosilukua. Toi on aivan tyhjä. Mut Tamma tää taitaa olla. Joo, Tamma ja en muista nimeä enkä tiedä vuosilukua, mutta tällainen. Sitten täältä tulee muuli. Mä otin nyt tän, kun tää on niin lähellä hevosta. Eli tällainen. Ja varmaan kaikki tietää kyllä tänne. Siis tää on siis ori, ja varmaan kaikki tietää, millä vuosiluvulla tää on tullut. Mutta tietenkin tää on tullut 2024. Eli ihan uusimmasta päästä. Mutta tällainen. Tosi söpö. Ja tän nimi on Allu. Joo, Allu. Näkyy pää, kun tulee tuolta. No sit otetaan vähän varsoja tässä välissä. Ja tän nimi on Tuisku. Ei Tuisku, mikä se oli? Joo, Tuisku. Ja tää on tällainen, tää on ehkä ori. Tai Tamma, mä en tiedä. Ja tää vuosiluku on 2013, eli tän näköinen. Joo. Sitten tässä on tällainen. Ja tän nimi on taas silleen, että en muista yhtään, mutta tää on ori. Ja tää vuosiluku on 2016. Ja tää on tän näköinen. Te voitte antaa täällä vaikka jonkun nimen. Ja muillekin näille, mille ei ole annettu nimiä, niin antakaa jotkut nimet. Mutta tää on tällainen. Koska mä en siis ikinä vaan muista näitä nimeä. No sit tulee tällainen. Ja tän nimi on Risto. Tää on 2020 vuoden sleis. Ja tää on ori. Tällainen. Ootas, joo. Tässä on taas sitten tällainen varsa. Ja tää on... Minkäs tän nimi nyt olikaan? No, tää taisi olla Pinni, jos mä oikein muistan. Ja tää on siis tän näköinen. Tää on varmaan Tamma ja tän vuosiluku on 2000... Missä se lukee? 2001. Ei 2021, ei 2001. Mutta tällainen. Sitten täällä on tällainen heppa. Ja tää on Klara. Ja tää on Tamma ja tän vuosiluku on 2016. Täällä täältä. Aika söpö. Sitten mä otan täältä tällaisen. Ja tää on Karamel. Ja tää on varmaan ehkä ori. Mä en tiedä, vai Tamma, mä en oo varma. Koska täällä varsoilla ei yleensä lue tuolla sitä, niin mä en oo ihan varma. Ja sitten tää on vuodelta 2021. Eli 2021. Tällainen. Näitä rupeaa oikeesti vähenee. No sit, mulla ei todellakaan odottais kaikkea, mut sitten tällä Nalle. Ja tää on 2024.
Sleiss ja tää on ori. Sitten Donna. Tää on tamma ja tää vuosiluku on 2016. Tällainen. Aika söpö. Sitten mä otan täältä Windin. Ja Windy on tamma. Ja sen vuosiluku on siis 2009. Eli aika vanha hevonen. 16 vuotta vanha. Mulla meni aivan niinku äsken. Niinku aivan. Aha. Että mikäs. No sitten täältä tulee tämmönen pikkuvarsa. Ja tää on. Oisko tää tamma? Ja tää nimi on Karkki. Se on vähän kulunut tosta. Siinä on käynyt jotain, kun tää on aika vanha mulle. Monta vuotta? 2020 on tullut tämä. Mä oon ehkä saanut tän just silloin tai vähän sen jälkeen, mutta tämmönen. Ja sitten täällä on Star. Ja Star on ori. Ja sen vuosiluku on 2011. Tällainen. Sitten täällä on Lila. Ja Lila on tamma. Ja se on 2016 vuoden Sleiss. Tää on muuten ihan vaan kerran. Tää on mun 4. Sleiss. Ja oliks niin tämä ja se harmaa eli tämä. Niin nää on ollut mun ensimmäiset Sleiss-hevoset. Joskus silloin kun mä 5 vuotta sitten ruvasin keräilemään niitä. No sitten sain ensimmäiset. Ja sitten tässä on Kide. Ja tää on tamma ja tän vuosiluku on 2001. Tää on oikeesti vanha hevonen. Tää on 24 vuotta vanha hevonen. Eli aika vanha oikeesti. Ja sitten täällä on ihan 4 enää. Täällä on Lili kait. Joo, Lili. Ja tää on varmaan tamma, joten vuosiluku on 2018. Tällainen. Sitten täällä on Ferro. Ja Ferro on ori ja sen vuosiluku on 2022. Eli se on niinku 3 vuotta vanha Sleiss. Eli aika niinku just uusi. Sitten täällä on toinen feikki Sleiss. Ja tän nimeä mä en myöskään muista. Täällä on tosi ärsyttävän toi piikekäs toi harja. Tää on tällainen. Tää on ori. Ja no tälläkään ei ole vuosiluku, mutta tällainen. Ja sitten viimeistä viedään. Täällä on siis varusteet. Mä voin ottaa ne tosta äkkiä pois. Totta kai viimeiseksi mä otin siis mun lempparin. Ja mun aivan kaikista lemppari Sleiss on tällainen Felix. Ja Felix on ori ja sen ikä on 2013. Et se on niin kuin aika vanha. Eiku nuori. Niin, nuori. Mutta ihana. Mä tykkään tästä todella paljon. Ja eli tämmönen on tää vika. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti me nähdään ensi videon parissa. Moikka!